Leijonat avaa MM-kisat haastajana isäntämaa Tšekkiä vastaan hetken kuluttua. Turnauksensa isäntämaata vastaan iltaottelu alkaa noin vartin kuluttua. Ja paikalla Prahassa on toimittajamme Jussi Saarinen. Todella jännittävää perjantai-iltaa ja tervetuloa suoraan tapahtumien ytimeen eli Prahaan. Tästä se kulkaa pikkuhiljaa taas käynnistyy ja lähtee eli taistelu jääkiekon maailmanmestaruudesta. Tällä kertaa mallia 2024 ja kiekkohan putoaa täällä Prahassa noin runsaan 20 minuutin kuluttua. Tämä areena on kyllä melkoinen jääkiekko-kolosseumi, näin kai voi sanoa. Nimittäin tämä on suurseura Slavia Prahan kotiareena ja kapasiteetti tänäkin iltana on huikea lähes 18 000. Ja sehän tietää sitä, että jokainen voi arvioida millainen tunnelma on nyt kun on perjantai-ilta, MM-kisojen avauspeli ja Tšekillä totta kai valtavat maailmanmestaruuspaineet niskassaan. Mennään nopeasti vielä Leijoniin. Nimittäin Suomihan ei voi lähteä tässä turnauksessa niin sanotusti maalintekokilpailuihin mukaan. Näitä todellisia huippumaita, kuten Kanadaa, Tšekkiä ja Sveitsiä vastaan, vaan koko Suomen pelaamisen ydin. Se todellinen sydän tänäkin iltana on tinkimättömässä, todella tiiviissä puolustuspelaamisessa niin yksilönä kuin totta kai viisikkonakin. Ja Suomen pitää kyllä heti tässä ottelussa osoittaa hyvää tehokkuutta erikoistilanne pelaamisessa. Lyhyesti vielä maalivahdeista. Leijonien maalilla aloittaa tänään Harri Säteri, eli homma kunnossa. Nimittäin Harri Säteri oli mies, joka torjui Leijonille olympiakultaa 2 vuotta sitten Pekingissä. Mutta täällä käynnistyy hetken kuluttua näiden kisojen avajaiset, joten mennäänpä takaisin Pasilaan.